muuten muuten ihan ok, että tuota tulta oli ja tuota toi autio vaan tuolla niinku kiire vene, että ei voi mitään, että se vaan meni, että eihän meillä ole minkälaista mahdollista. Mutta muuten ihan hyvä, että me luultaan me ollaan varmaan voittaja. Okei, okay. Onneksi olkoon. Pidetään peukkuja. Pidetään peukkuja. Yes. Kiitos. Mistä olet räkyttä?